Työelämän haasteista puhutaan jatkuvasti, mutta Lulu Riikonen, mikä ihme siinä on, että se jää koko ajan vain sinne puheen tasolle. Ja nytkin esimerkiksi hallituksen ja työmarkkinajärjestöjen yhteydessä papereissa ei sitten kuitenkaan oikein osattu mitään kättä pidempään ottaa käyttöön. Kissoja ei uskalleta nostaa pöydälle. Sanoisin näin. Että erityisesti ehkä julkisella puolella, kun siellä haetaan tehokkuutta, siellä haetaan tuottavuutta ja henkilöstöä vähentämällä ensisijaisesti. Siellä ei ole nostettu niitä ihan oikeita asioita esiin. Työhyvinvointia, työajan keventämistä, joustoja ja johtajuutta. Mutta hetkinen, onko nämä asiat jotenkin toisensa rinnastettavissa? Eli tarkoitatko, että väkeä voisi laittaa vähemmänkin pellolle, jos pidettäisiin huolta näistä asioista? Kyllä mä uskon. No se on mielenkiintoista, mutta miten se käytännössä sitten tapahtuu? Mä uskon, että kun meillä joka tapauksessa on tarve, työvoiman suuri tarve tulevaisuudessa. Nyt tässä vaiheessa, jos pidetään kunnolla huolta työntekijöistä, annetaan mahdollisuuksia lyhennetylle työajalle, työajan joustoille ja muille, niin voidaan pidentää pitempään. Meillä on rahaa pitää näitä henkilöitä useampi, jos kaikki tekevät vähemmän. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tarvitaan kaikkien työpanosta, niin ollaankin siinä vaiheessa, että meillä on mistä ottaa tyytyväisiä ja jaksavia ihmisiä. Siis tämähän on se, mikä on se suurin haaste. Mutta jotenkin kun se tuntuu niin uskomattomalta, että kun noin maalaisjärjellä ajateltuna, niin se asiahan on just näin yksinkertainen. Mutta jos mä nyt vielä kysyn uudestaan, että mistä se oikein johtuu, että tätä ei sitten ole osattu oivaltaa tai lähteä viemään todella rohkeasti eteenpäin juuri tätä kulmaa tästä asiasta, koska tämähän kelpaisi varmasti kaikille. Kyllä. Nämä on kuitenkin niin radikaaleja muutoksia. Vanhat työnteon toimintamallit ei ole ehkä tämän suuntaisia kuitenkaan. Että se ei ole sellainen, joka on meillä sisimmässä suomalaisen työntekokulttuuri ja suomalaisen johtamisen linjauksissa. Että tämä on ihan erilainen tietenkin näkemys, ihan erilainen tulokulma. Tästä tulee mieleen, että nyt kun nämä vaalit on lähestymässä, niin voi hyvin kuvitella, että eri suunnilta niin tulee varmasti sellaista viestiä, että no siinä nyt taas kokoomuslainen ikään kuin puhuu kauniisti ja on tämmöinen retoriikan mestari, mutta sitten kun todelliset toimet punnitaan, niin se näyttääkin vähän erilaiselta, että se on paljon kovempaa sitten. Niin miten sä vastaisit tämmöiseen kritiikkiin tai väitteeseen? No tässäkin lähtökohtana on oikeastaan ne omat kokemukset, oma tietämys ja asioiden tuntemus. Että jos on itse kohdannut työelämässä ne hyvät ja huonot puolet, on nähnyt, että missä on mahdollisuuksia, mitkä pitää välttää, niin näitä asioita on helppo lähteä viemään eteenpäin. Mutta tietenkin, jos ei ole joutunut kokemaan laidasta laitaan työelämän ihanuuksia, niin ei ehkä tiedä, mihin pitäisi tarttua. Ja sulla on kokemuksia näistä työelämän ihanuuksista? Kyllä, ihanuuksista sillä tavalla tietenkin, että työelämän joustot sain olla pitkään hoitovapaalla 3 tytärtäni hoitamassa kotona. Se oli mulle mahdollista ja se oli hieno asia. Mutta sitten taas nyt kun tuottavuusohjelma ja muut ovat purreet ja lama iskenyt ja ihmisiä pistetään lomautuksille, niin sitä kautta taas sitten se toinen ääripää on tullut kyllä koettua. No kenellä on sun mielestä viime kädessä vastuu siitä paljon puhutusta työhyvinvoinnista? Koko työyhteisöllä. Mutta tietenkin tällä hetkellä mä kohdistasin katseeni johtajiin. Että jos johtajat ovat innokkaita, kannustavia, motivoivia, sitoutuneita, nykyaikaisia, oikeastaan ekstremejohtajia, jotka ymmärtävät ihmisiä, niin sillä päästään tosi pitkälle. Mutta tässä tarvitaan kyllä ihan kunnon uudistusta. Palaan tähän julkiseen puoleen, että jos kriteerinä sille, että pääsee esimiestehtäviin, ovat virkavuodet, niin se ei kyllä johtamista vie oikeaan suuntaan. Mutta sä ymmärrät, että tartut todella tulikuumaan rautaan. Kyllä tartun taas kerran. Mitenkä se kansanedustaja sitten voi käytännössä vaikuttaa siihen, että Suomeen saadaan mielellään aika nopealla aikavälillä huomattavasti parempaa johtamisen laatua? Mä uskon, että siinäkin on tällaiset ihan yrittäjyysajattelun
upottaminen julkiselle puolelle, se yrittäjyysasenteen, sen upottaminen, se, että työn tekeminen on kivaa, johtaminen on mahdollistava, hyvän työelämän mahdollistava asia. Ja tämä julkisen puolen, siinä voisi olla jollain normillakin paikka, ettei välttämättä soveltuvuustesteillä voisikin olla suurempi painoarvo kuin virkavuosilla, mutta näähän on tosi tiukkoja juttuja, että tällaisista ruvetaan puhumaan. Mutta mitä sä sanot nyt sitten semmoiselle työn raskaan raatajille, jotka murahtelee tuo ruudun ääressä, että kyllähän siinä taas kokoomuslaisen kelpaa sanoa, että hei, että ymmärtäkää nyt vaan, että se työn tekeminen on ihan kivaa. Niin mikä on se viesti, millä sä viet läpi tätä uutta asennetta ja uskoa siihen, että kyllä me oikeasti niin voidaan yhdessä tämä homma hoitaa? No minä arvostan työn tekemistä. Se on ihan selvä. Mulla oli isäni suku jo 1700-luvulla lähti Lappiin uudisraivaajiksi. Sieltä lähtee työn arvostaminen ja lannistumattomuus. Ja kyllähän se on suomalaisilla ihan täällä sisällä. Mutta se, että työnteon edellytykset ovat mitä ovat nykyisin, niin siinähän se haaste on. Mä uskon kyllä, että suomalaiset haluaa kunnolla tehdä töitä ja tiedänkin sen. Eikä se ei voida lähteä tämmöiselle ruotsalaiselle linjalle, että jättekyyl ja kaikki on niin kivaa, vaan että tiedetään, mitkä ne on ne haasteet ja mikä ei ole niin kivaa ja yritetään tehdä kuitenkin muodostaa ne työyhteisöt sellaisiksi, että oikeasti viihdytään. No, konkretiaa. Mitä siellä työyhteisössä pitää voida tehdä sitten sen hyvän johtamisen lisäksi? No tietenkin nämä vuorotteluvapaat ja joustot, osa-aikaeläkkeet, nämä on ihan tällaisia konkreettisia asioita. Että sitä kautta niitä uriakin on saatu pidennettyä, kun ihmiset ovat olleet osa-aikaeläkkeellä loppuvaiheessa. Että näähän on ihan tutkittuja asioita, todistettuja asioita. Ja sitä voi varmasti ihan kaikenlaisissa elämäntilanteissa, jos haluaakin yhtäkkiä lähteä lastenlapsiansa hoitamaan, tai on vaikeat murrosikäiset tai mikä vaan, niin tällaisissa tilanteissa voitaisiin käyttää sitten tätä joustavaa työaikaa. Se pitää tehdä helpoksi. Niin tämä työhän tuntuu olevan teema, joka kyllä on varmasti kaikilla puolueilla esillä, mutta mikä on sun näkemys siitä, että mikä siinä on se viisasten kivi siinä, silloin kun me mietitään työtä ja joku haluaa puhua jostain työreformista tai se, että miten me saataisiin sitä järkevällä tavalla jaettua tämä työ, niin miten sä koet sen? Tietenkin kaikkien täytyy saada tehdä omien resurssiensa mukaan. Että voimavarojen mukaan lähdetään viemään sitä eteenpäin. Ja tämähän on taas tätä joustoa. Niin kuin mä tuossa olen moneen otteeseen todennutkin, että työhyvinvointi on todellinen kilpailuvaltti. Työuupumus on se viritetty aikapommi. Ja tämä on minusta se lähtökohta. Pitääkö tämä sisällään myös sen, että näitä pitää purkaa näitä rakenteita sillä tavalla, että ihmiset, jotka ovat jollakin tavoin rajoittuneita, voivat olla maahanmuuttajia, jotka eivät vielä osaa kieltä tarpeeksi, tai voivat olla jollakin lailla fyysisesti rajoittuneita, niin heidän pitää saada tehdä töitä esimerkiksi päivä kuukaudessa tai 2 päivää tai päivä viikossa, jos heillä on annettavaa panosta. Kyllä. Ilman, että sitä ikään kuin näillä rakenteilla estetään ja hidastetaan. Kyllä. Kaikkien työpanos on arvokasta. Se pitää ymmärtää. Ja se, että kaikille aloille tarvitaan niitä tekijöitä. Että meillä ei ole varaa nirsoilla tai olla ylimielisiä. Että se on niin kuin tässä työn tekemisessä ihan oleellinen asia. Mä oon itse tehnyt, mä olin tarjoilijana, mä oon ollut kotiavustajana, sairaala-apulaisena, museo-oppaana, maastotyöntekijänä ja sitten loppujen lopuksi täällä ympäristöalalla diplomi-insinöörinä, niin nämä kaikki, kun miettii sitä historiaa, on nähnyt monen eri tason ja raskaudellakin ja raskaudessaankin eri tason töitä, niin kyllä niitä vaan arvostaa. No, se suuri yhteiskunnallinen yhteenotto ja se poliittinen keskustelu, niin se saattaa syntyäkin juuri tästä näin, että siellä on edelleen toisella puolella aika tiukasti ollaan näissä vanhoissa asenteissa ja halutaan ikään kuin vastata, että tällä, mistä sinä puhut, niin itse asiassa vaan murennetaan työntekijöiden oikeuksia, heikennetään ammattiliittoja ja niin edelleen. Niin tämä on oikeasti tärkeä kysymys, koska niin kauan kun tämä on tämmöinen juupas eipäs ja ikään kuin vastakkainasettelu, niin
niin siinä on vaikea päästä eteenpäin. Että mikä olisi sun niin kuin minkälaista viestiä sä haluaisit niissä pöydissä, joissa on myöskin eri osapuolia paikalla, niin kuin viedä läpi, että tästä päästäisiin eteenpäin? Tässä itse asiassa mulla oli vähän aikaa sitten Etelä-Suomen Sanomissa kirjoitus liittyen tähän työhyvinvointiin ja uriin. Ja siellähän tietenkin AY-liikkeen edustajat ottivat kantaa. Ja kun heidän vastinettaan luki tarkasti läpi, niin oikeasti oltiinkin aivan samoilla linjoilla. Tavoitteet on ihan täysin samat. Jopa keinot voivat olla hyvinkin samanlaisia. Että mä en usko, että tässä täytyy vaan olla niin kuin reipas ja rohkea. Eikä enää miettiä ja jauhaa niitä. Tavoite on kuitenkin kaikilla se yhteinen. Ja kaikki haluaa, että töissä viihdytään ja siellä jaksetaan. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuinkin, niin kyllähän normeja pitää olla tiettyjä rajoituksia ja porkkanoita ja muuta, että saadaan asioita eteenpäin. Mutta kyllä mä en edes epäilekään sitä, etteikö tästä saataisiin yhteinen ratkaisu. Kiitos. Kiitos.